ajojen ja skoottereiden kasvanut määrä on lisännyt vaaratilanteita erityisesti kevyen liikenteen reiteillä. Pohjois-Karjalan ilmanlaatu on pääsääntöisesti hyvä. Tässä aiheitamme tänään hyvää iltaa karjalaisen paikallisuutisista. Mopojen ja skoottereiden määrien kasvu näkyy liikenteessä sekavina väistötilanteina varsinkin kevyen liikenteen reiteillä. Kun samalla pyörätiellä on myös pyöräilijöitä, kävelijöitä ja rullaluistelijoita, on tiellä monta eri nopeuksista kulkijaa. Ohjenuorana voi pitää sitä, että kaikki ajoneuvot, myös polkupyörä ja mopo, ovat samanarvoisia liikenteessä. Molempien täytyy ottaa jalankulkija huomioon, koska tämä ei välttämättä ole väistämissäännöistä. Säännöt ovat periaatteessa samat kuin autoillakin. Lisää aiheesta huomisessa karjalaisessa. Pohjois-Karjalan ilmanlaatu on hyvä. Asia selviää juuri valmistuneesta ilmanlaadun bioindikaattoritutkimuksesta. Ilman epäpuhtauksien vaikutuksia tutkittiin muun muassa mäntyjen rungoilla kasvavista jäkälistä, männyn neulasista sekä sammalesta. Tutkimukseen osallistuivat Pohjois-Karjalan kunnat, päästöiltään merkittävimmät ympäristölupavelvolliset teollisuus- ja energialaitokset, maakuntaliitto sekä tie-, lento- ja raideliikenteestä vastaavat tahot. Tutkimus toteutettiin yhteistyössä Metsäntutkimuslaitoksen Itä-Suomen alueyksikön kanssa. Miten teollisuuden päästöt ovat viimeisen 10 vuoden aikana kehittyneet Pohjois-Karjalassa? Kyllä se pääsuuntaus on ollut semmoinen laskeva. Tietysti tiettyjä vuosia voi olla, milloin tuotantomääristä johtuen niin on sitten vähän suurempia päästöjä, mutta tämmöinen laskeva trendi on kuitenkin ollut. No miten nämä laskut sitten selittyvät? Tekniikka kehittyy ajan kuluessa ja sitten voi olla tämmöistä vuosien välistä pientä vaihtelua voi tosiaan aiheuttaa nämä, jos on tuotannossa muutoksia tai sitten jos tulee jotain suurempia päästölähteissä tavallaan, jos tulee uusia toimijoita tai sitten vanhat lopettaa, niin tällaisia. Liikenteen kehitys on tasaantunut viime vuosina, mutta miten sitten nuo päästöt? No päästöt ovat liikenteen osalta vähentyneet ja tähän on myös vaikuttanut tämä tekniikan kehittyminen ja tietenkin sitten autot on yhä energiatehokkaampia myös, niin se on varmasti vaikuttanut tähän liikenteen päästöjen kehitykseen, vaikka liikennemäärät on kuitenkin sitten kasvanut. No onko ilmansaasteissa sitten täällä Pohjois-Karjalassa paikallisia eroja? No suurimpien päästölähteiden läheisyydessä niin nämä tutkitut muuttujat indikoi sen ilmanlaadun olevan vähän huonompi kuin sitten kokonaisuudessaan Pohjois-Karjalan maakunnan alueella. No mitkä niitä suurimpia kuormittajia sitten ovat? No täällä Joensuussa on tämä Fortumin Joensuun voimalaitos tässä melko lähellä ja sitten Uimaharjussa on tämä Enosellin tehdas. Ja sitten tuolla Lieksassa on tämä Pankaport Oy ja sitten tuolla Kiteelläkin on Puhoksen teollisuusalueella jonkin verran kuormittajia. No pari vuotta sitten oli selkeä tällainen piikki varmastikin alueellisesti tulla Aploin kohdilla, kun tehdas paloi, vai oliko siellä jotakin merkittäviä löytöjä? No jos ajatellaan tähän tutkimusalueen keskiarvoon, niin ei siellä ihan hirvittävän suuria muutoksia ollut nähtävissä, mutta että joidenkin yksittäisten alkuaineiden osalta niin nämä sammalista mitatut alkuainepitoisuudet oli vähän koholla sitten. Uskaltaako siellä sitten kuitenkin pottuja kasvatella niissä maaperissä? No kyllä uskaltaisin sanoa, että uskaltaa. Ilman laadusta ja puhtaudesta voi jokainen itsekin tehdä havaintoja luonnossa liikkuessaan. Jos itse kulkee tuolla maastossa, niin miten voi havainnoida luonnosta näitä tällaisia ilmanlaatuun liittyviä seikkoja? No jäkäliä tutkimalla puiden rungoilta, eli sormipaisukarve on semmoinen hyvin yleinen jäkälälaji, jota melkein kaikkialta löytyy, niin sen ulkomuotoa havainnoimalla voi hyvinkin tehdä päätelmiä ihan sen oman elinympäristön ilmanlaadun tilasta. Eli silloin kun ne jäkälät on semmoisia hyvin vaaleita, hyvin muodostuneita, liuskaisia, suuria koko kooltaan, niin silloin voi päätellä, että se todennäköisesti aika hyvä se ilmanlaatu. Mutta sitten taas vastaavasti, jos ne kokonaan puuttuu sieltä, erityisesti mäntyjen rungoilta, tai sitten jos ne on hyvin pieniä, tummia, muhkuraisia, niin silloin voidaan ajatella, että siellä on sitten jotain, mikä aiheuttaa kuormitusta niihin jäkäliin. Millainen Pohjois-Karjalan ilmanlaatu on verrattuna muuhun Suomeen tai vaikkapa muuhun Eurooppaan?
Muuhun Suomeen verrattuna Pohjois-Karjalle ilmanlaatu vaikuttaa kokonaisuudessaan hyvältä, eli täällä on laajoilla alueilla semmoista hyvin tervettä jäkälälajistoa ja monipuolisesti lajien naavoja ja luppuja löytyy aika pitkälti koko maakunnan alueelta. Kolmannes suomalaisperheistä ei säästä aktiivisesti rahaa lastensa tulevaisuuden varalle. Tämä käy ilmi Sampo Pankin tekemästä tutkimuksesta. Tutkimuksen mukaan suurin osa, eli noin 78% suomalaisperheistä käyttää perheelle maksettavat lapsilisät pääasiallisesti juoksevien menojen hoitoon. Aiheesta lisää huomisessa Karjalaisessa. Asianajajaliiton Itä-Suomen osasto ottaa kielteisen kannan Itä-Suomen ja Kouvolan hovioikeuksien yhdistämiseen, jota oikeusministeriön asettama toimikunta esitti runsas kuukausi sitten. Kannanotossaan toimikunnan esitykseen osasto toistaa jo aiemminkin esittämänsä pelot hovioikeuksien yhdistämisen vaikutuksista, muun muassa kustannusten noususta, käsittelyaikojen pidentymisestä ja kansalaisten oikeusturvan heikkenemisestä. Itä-Suomen yliopiston Joensuun kampuksen Karelia- ja Educa-rakennuksissa tehdään korjaustöitä tulevana kesänä. Kareliassa muutostyöt tapahtuvat kirjaston sekä opinto- ja opetuspalveluiden tiloissa. Kirjaston palvelualueelle rakennetaan muun muassa yli 100 itseopiskelupistettä. Educa-rakennukseen tehdään puolestaan työhyvinvointia parantavia korjauksia. Korjaukset perustuvat vuosien 2010 ja 2011 aikana tehtyihin sisäilmaselvityksiin. Runsas viikko sitten ovensa avannut Joensuun konekeskus vietti tänään virallisia avajaisiaan Raatekankaalla. Yritys tarjoaa asiakkailleen pääasiassa pienkoneita, työkaluja, tarvikkeita ja varaosia. Konekeskuksen tukkurina toimii Kauhajoella konttoriaan ja logistiikkakeskustaan pitävä Isojoen konehalli Oy eli IKH. IKH:lla on maahantuntija yli 30 eri maasta ja ketjun valikoimaan kuuluu yli 50 000 nimikettä. Muistutetaan vielä, että tänään Karjalaisen suoralla linjalla on voinut antaa vinkkejä myyrän karkoitukseen. Nuo vinkit on luettavissa Aamun Karjalaisesta. Sitten vielä säätietoja. Huomenna Joensuun sää on pilvinen ja viileä. Lämpötila on 6 asteen tietämillä. Tuuli puhaltaa heikosti pohjoisen suunnasta. Tässä uutiset tänään, hetken kuluttua urheiluuutisia. Meiltä hyvää illan jatkoa.